tuolla umpi kaunis Evijärvi. Sen niemet saaret saunen suu, ja valkorunko koivut kauniit. Se issulinnut laulu suu, on lämmin kesäilta, on tyyntä rauhaisaa, näin istun. Vuotias Henrik-poika oli kovan halukas liittymään tukin uittoon. Hän asteli Soinin Kuninkaanjoen korvalla reippaasti uittopomon eteen työn hakuun. Pomo katsoi poikaa päästä varpaisiin ja tuumas: "Kenkäs on niin risat, että ei tuutto, et pääse uittoon." Mutta Henrik olikin ovela poika ja lainasi kaverin kenkiä, asteli uudemman kerran pestin hakuun. Pomo katsoi poikaa päästä varpaisiin, tuikkas 30 markkaa käteen ja toivotti tervetulleeksi remmiin. Kuunnellaan me nyt, miten Evijärvi-seuran varapuheenjohtaja Ilmari Sulkakoski toivottaa teidät kaikki kylmästä kelistä huolimatta lämpimästi tervetulleeksi. Arvoisa juhlayleisö, Evijärvi-seuran puolesta toivotan teidät kaikki tervetulleeksi tänne Evijärven uittomieskämpälle, joka sijaitsee Ähtävänjoen varrella, välijoilla, joka yhdistää Lappajärven ja Evijärven ja joka tässä vieressä virtaa. Erityiskiitokset Etelä-Pohjanmaan rakennustaitosäätiölle rakentajalaatan myöntämisestä Evijärven uittokämpälle. On merkitystä myös kunnalle ja koko järviseudulle. Se on kunnianosoitus sille kotiseuturakkaudelle ja peräänantamattomuudelle, jota niin monet huuhamiehet ja naiset ovat osoittaneet. Se on kunnianosoitus myös menneille sukupolville, jonka ajan ihmiset hankkivat elantonsa metsätyömailla sekä uittohommissa ja sen myöntä rakentaneet ja kehittäneet kotiseutuansa. Jokikylän kyläkirja Elämänvirta kuvaa hyvin Jokivarren asutuksen kehitystä sen alkuajoista asti koko järviseudulla. Alkuun joki toimi ravinnon antajana, kulkureittinä, käyttövoimana kivimyllyille ja sahoille. Oli tervankuljetusta ja tukinuittoa.
Kehityksen myötä tuli sähkön tuotanto, viimeisimpinä matkailu ja virkistyskäyttö. Vaikka joen merkitys on muuttunut, emme saa unohtaa sen historiaa. Ja juuri siitä syystä olemme nyt tässä tänä päivänä. Nämä rakennukset on tehty entisaikojen metsätyön ja uittoperinteen työn vaalimiseksi. Tämä ympäristö, jossa nyt olemme, on hieno työnnäyte yhteisöllisyydestä, joka varmasti kantaa pitkälle tulevaisuuteen. On kunnia asia vaalia uitto- ja tukkiperinteiden säilyttämistä. Vielä kerran tervetuloa Evijärven uittomieskämpälle. Ensimmäinen uittokämppä tuolla Nahkaniemessä oli Poomeista rakennettu hirsikämppä. Se tuhoutui tulipalossa jo ennen sotia ja sen tilalle rakennettiin punaiseksi maalattu lautarakenteinen kämppä, jossa oli useampi kamari ja hyvän kokoinen tupa sekä uittopäällikön huone. Rakennukset olivat suunnitelleet Herman Sulkakoski ja Toivo Seppälä. Ylävirtaan siirrettiin perhosta hirsikehikko, josta rakennettiin sauna. Siellä oli aivan luksusta pestä uiton jälkeen itsensä ja valmistautua seisovan veden uittourakkaan. Persoonallisin rakennus Nahkaniemen uittokämppäalueella oli varmastikin hyyssikkä, jonka jätkät rakensivat kahtia halkaistusta vanhasta tukkiuittoveneestä. Veneen puolikkaat nostettiin pystyyn toisiaan vasten. Ne oli ikään kuin lappalaiskodan muodossa. Ja kyllähän nuokin rakennukset olisivat varmasti rakennuslaattansa ansainneet, joten omistetaanhan tämä laatta nyt heillekin. Vai mitä olette mieltä, Etelä-Pohjanmaan rakennustaitosäätiön Asko Hilmola? Olkaa hyvä. Arvoisa kutsuvieraat, hyvät naiset ja herrat. Tervetuloa Etelä-Pohjanmaan rakennustaitosäätiön myötämään rakentajalaatan paljastustilaisuuteen. Säätiö aloitti toimintansa 83 rakennusalan messujen järjestämällä. Säätiön perustuvat yhteistyössä Etelä-Pohjanmaan rakennusinsinöörit ja arkkitehdit sekä Etelä-Pohjanmaan rakennusmestarit, nykyisen Etelä-Pohjanmaan rakennusmestarit ja insinöörit AMK. Säätiön tarkoitus on ylläpitää edistää rakentamisen ammattitaitoa ja tietoutta järjestämällä koulutustilaisuuksia, messuja ja jakamalla stipendejä rakennusalan koulutuksen edistämiseksi ja ammattitaidon kehittämiseksi. Messujen toteuttamista varten EP Rakennustaitosäätiö perusti EP Pytinki Oy:n, joka järjestää vuosittain sarka-, käsityö- ja pytinkimessut. Säätiön stipendien jako vuosittain rakennusalan peruskoulutusta antaville oppilaitoksille ja ammattikorkeakouluille. Lisäksi säätiö myöntää vuosittain rakentajalaatan alueena olevalle merkittävälle kohteelle. Kriteerit kohteelle on, joka poikkeaa tavanomaista, on merkittävä sekä paikallisesti että alueellisesti, ja tämähän täyttää juuri sen. Tässä tilaisuudessa myöntää laatan numero on 20. Ensimmäinen rakentajalaatta on luovuttu 89 kaupungin teatterille. Muita ovat Itikka, Seinäjoen Apila, Kirjasto, Finmilk, Suurnavetta, Ähtärin eläinpuiston Pandatalo, Kiinteistö Oy, Kurikan kampus. Arvoisa kutsuvieraat, hyvät naiset ja herrat, säätiön hallitus valitsi vuoden 2023 rakentajalaatan saajaksi Evijärven uittomieskämpän. Hankkeessa osallisena ovat olleet muun muassa rakennuttaja Evijärvi Seura, puheenjohtaja Heikki Valiokke, valvoja Mauri Mustajärvi, arkkitehti ja rakennussuunnittelu Erkki Vinkaharju, Jouni Kultalahti, tilasuunnittelu Heikki Valiokke, Ilmari Sulkakoski, Kauno Koivukangas, rakentaja Evijärvi Seura ry:n talkooryhmä johtajana Ilmari Sulkakoski sekä Kultalahden saha- ja huviliveistämme.
yhteistyökumppanit Evijärven kunta, Etelä-Pohjanmaan ELY-keskus, Aisapari, rakennustarvike Laukkonen. Ei muuta kuin onnea vaan näille rakennuksille ja pitkää ikää. Tukkijätkien työ oli todella kovaa työtä ja fyysisesti raskasta, vesillä ollessa jopa hengenvaarallista. Tällainen suurten riskien työ vaati määrätietoista, kurinalaista ja opettavaista otetta työn johdolta. Tämä työ opittiin paljolti tekemällä. Työtahti metsätöissä ja uitoilla oli kova, ja työnjohtajia tarvittiin useita, jotta hommat varmasti valmistuivat. Johtamismenetelmät olivat taatusti tiukkaa ja kovasanaista lankojen käsissä pitämistä. Piti pysyä aikatauluissa, vaikka kelit olisivat mitkä, ja vaikka kuinka kylmyys, märkyys, nälkä, väsy tai kivut vaivasivat. Mutta kaikki tukkimiehet, niin metsässä kuin uitoillakin, olivat sata varmasti reipasta ja rehtiä sakkia. Ja lopussa taatusti kiitos seisoi. Nyt saamme kuulla uittoperinnekonkarin, Evijärvi-seuran puheenjohtajan ja touhumiehen Heikki Valjoen kiitossanat ja tukkilaishistorian havinointa. Heikki, ole hyvä. Kiitoksia, kiitoksia. Tuli uusi arvonimi tuossa ihan huomaamatta. Arvoisat Etelä-Pohjanmaan rakennustaitosäätiön hallituksen edustajat, kutsuvieraat, yhteistyökumppanit, Evijärven kunnan edustajat sekä juhlayleisö. Tänään Etelä-Pohjanmaan pohjoisimman kunnan Evijärven Nahkaniemen, ennen sanottiin, että Lammassaaressa, vietetään historiallista Ähtäväjoen vesistöön liittyvää juhlaa. Uittokämppämme seinään kiinnitettiin erittäin merkittävä huomionosoitus, laatta numero 20. Lämmin ja sydämellinen kiitos saamastamme huomionosoituksesta. Rakennuksiemme neliö- sekä kuutiomäärät eivät yllä sille tasolle, mitä edellisten huomionosoituksien saajien rakennusneliöt ovat olleet. Esimerkiksi Ähtärin Pandatalo, Seinäjoen Areena tai Seinäjoen Y-talo. Yksi asia, josta voimme olla hivenen edellä, on metsureiden kämppämäntien sekä Suomen hevosten vuodattamat hikipisarat. Arvoisa yleisö, sallinette hieman, että avaan tuota taustatietä väitettäni. Osa miehistä sekä naisista unohtamatta Suomen hevosta taistelivat itsenäisyytemme puolesta osa jopa 5 vuotta. Taisteluiden laannuttua kotiudut. Edessä oli ankara jälleenrakennustyö, Suomelle määrättyjen valtavien sotakorvauksien maksu. Mistä sotakorvaukset maksettiin? Niin minä kuin moni muukin vastaa metsästä. Mutta mennäänpä pari askelta taaksepäin. Ei ne puut itsestään kaadu eikä tule lanssille. Ne on kaadettava, karsittava ja ajettava vesistön rannalle. Tuolla on hyvä kokoelma, millä aikoinaan tehtiin töitä. Osa sodista kotiutuneista miehistä lähti etsimään savotoita, laitettiin justeeri luokalle repun rinkkaan kiinni, pilnäsi reppuun ja savotalla. Palstan saatuaan oli lunta tai pakkasta, aamulla käveltiin palstalle, lapioitiin puujuuri paljaaksi, justeeri soimaan, puuta kaatui ja pilnäsillä oksittiin. Puolen päivän aikoihin kasattiin oksia, sytytettiin nuotio, kuivailtiin paitoja, käsineitä ja muita
varusteita. Otettiin rinkasta porotirsku. Mikäkö se on? Se on nokipannu. Jäässä olevien entisten kahvinporojen päälle sulatettiin lunta. Lisättiin hiukan vaaleaa johannaa kiehuvaan veteen. Sulatettiin jäätynyt leipä. Jos sattui edellisellä illalta oli jäänyt Amerikan läskin siivu, laitettiin se leivän päälle, nautittiin ja ei kun puun kaato. Töitä tehtiin 6 päivää viikossa. Lauantaina otettiin pomolta hiukan förskottia, lähdettiin käymään kotona, vietiin rahat kotiin, että perhe sai elantoa ja toimeentuloa. Lanssille puunajo alkoi niiden osalta, joilla oli hevosia. Puunajo tapahtui joko suoraan hakkiolta tai sitten jäädytettyjä teitä myöden joen rantaan. Oli savotoita, joissa oli yli 20 hevosta. Keväällä purojen alkaessa solista osa savottamiehistä lähti etsimään uittopomoja. Liityttiin souvariporukkaan. Alkoi purojen ja jokien suistatukset ja puiden uitto Pietarsaareen. Alkuaikoina uitettiin tukkeja tätä jokea myöden Pietarsaareen ja löytyneiden asiakirjojen pohjalta tiedetään, että tukkeja uitettiin muutamana vuotena yli 220 000 tukkia. Myöhemmin massateollisuuden kehittyessä alettiin uittamaan propseja. Olen haastatellut Apu Ykkösen kipparia. Hänen kertomansa mukaan Evijärven yli hinattiin kesässä 50-55 lauttaa. Totta kai minulla heräsi mielenkiinto, paljonko lautassa oli puutavaraa. Hän kertoi, että lautassa oli noin 3500 pinokuutiometriä puuta, joten päädytään kesäuitossa noin 150 000 pinokuutiometriin. Kun tämä vedetään yhteen esimerkiksi uittoajalta 15 vuotta, uitettu puumäärä on todella huikea. Voidaan vain kuvitella, kuinka moneen perheeseen tämä vesistö on tuonut toimeentuloa. Nykyään hän puu kulkee tuhatjalkaisella, eli rekoilla. Hyvät kuulijat, edellä kerrottu tarina on vain pieni osa siitä, mitä todellisuudessa on tapahtunut. Tämä Evijärvi-seuran rakentama uittokämppäalue on rakennettu kunnioittamaan kaikkien Suomen sotakorvauksiin maksuun osallistuneita metsureita, kämppämäntiä, Suomen hevosia sekä uittomiesten tekemää raskasta työtä. Isänmaamme sekä tulevien sukupolvien hyväksi. He loivat kivijalan, josta me nykyajan ihmiset voimme nauttia. Tämä koko projekti on ollut meidän seurallemme kunnia-asia. Hyvät kuulijat, tämä kämppä on käytettävissä erilaisiin juhla-, perhe- sekä yritystilaisuuksiin. Voin mainita, että esimerkiksi viime kesänä meillä vieraili yli 2600 vierasta täällä kämppäalueella. Siellä oli kaiken ikäistä ja myöskin ulkomailta myöten. Meillä oli Saksasta, Espanjasta ja taisi olla Kanadankin puolelta kävijöitä. Vielä kerran kaunis ja lämmin kiitos muistomerkin lahjoittajille. Ja erityiskiitos kaikille talkoolaisille, jotka olette osallistuneet tähän meidän projektiin. Ilman teitä tätä kämppää ja kämppäaluetta ei ole, olisi olemassa. Myöskin erikoiskiitos kuuluu Aisa-parille kautta ELY-keskukselle
te olette olleet rahoittamassa meille materiaaliaineita, joka on myöskin ollut ihan ratkaiseva meidän toiminnan mukaan. Kiitos kuuluu myöskin niille raskaan työn tekijöille, jotka ehkä katsovat tuolta ylhäältä, pilven reunalta. Kunnia kuuluu myös heille. Myös nöyrä kiitokseni lausun Evijärvi-seuran jäsenistön, hallituksen sekä omasta puolestani. Kiitos, että jaksoitte kuunnella. Kun uitot taukosivat ja jätkät siirtyivät iltavapaalle, tuli siinä uittokämpillä keksittyä jos minkämoista viihdykettä. Korttien peluuta, puu- ja pajutöitä, tarinointia ja lauleloita. Kaksi vanhaa tukkijätkää istui tummetessa illan. Ei musta ole laulajaksi, mutta mä voisin hyvinkin nähdä, että nämä Evijärven mieskuoron miehet olisivat tukkijätkiä kämpällä, istuvat tuvassa ja kajauttelevat siellä yhteen ääneen aikalaislauluja. Kuunnellaanpas vaikka, saatteko saman mielikuvan? Hopi, joutuin. Joku purkamaan. Uittojen yksi ehdottomasti vaarallisin työvaihe oli tukkisumien purku. Alussa esiin nostamani 13-vuotias Henrik, aka Heikki, oli isoisäni isä
ja hän kulki oikeasti uitolla Kuninkaanjoelta lähtien jo 13-vuotiaana ketteränä ja vikkelänä pikkujätkänä, kunnon kengillä loppu viimein. Hän oli suunnattoman kunnianhimoinen pikkujätkä ja hän näytti taitonsa monessa koitoksessa. Hän kun oli ketterä ja pelkäämätön, niin hän toimi usein ruuhkan purkajana eli vonkamiehenä. Hän hyppeli vikkelästi tukkisumilla ja vapautti lukkoon jääneitä puita järjestyksessä takaisin uittoon. Kova hermoinen pikkujätkä. Kovia jätkiä tarvittiin ihan läpeensä koko puiden kaadon ja kuljetuksen sekä uiton. Ja kovia jätkiä nykyajankin metsurit ja puunrahtaajat ovat. Työmenetelmät, työkalut ja työkoneet ovat jotain aivan muuta kuin ennen. Mutta samoja työläisen piirteitä metsäteollisuuden parissa työskenteleviltä tarvitaan nykypäivinäkin. Ammattitaitoa, ahkeruutta ja aikataulupaineiden sietoa. Vai mitä sanotte, Metsäkeskuksen elinkeinopäällikkö Yrjö Ylkänen? Olkaa hyvä. Kiitos. Kyllä ihan totuuden sanoja siinä kuultiin. Ja kiitoksia kutsusta tulla puhumaan tänne. Erittäin hienoa olla tässä juhlassa teidän kanssanne. Hyvä juhliva Evijärvi-seura ja sen uittomiesperinteen vaalijat. Metsät ovat olleet Suomen koko asutun historian ajan se, johon suomalaiset ovat aina turvanneet. Sieltä on saatu riistaa, on poltettu kaskea, poltettu tervaa ja sitten on kehittynyt vaiheittain metsänhoito ja metsäteollisuus, joka tänä päivänä tuo Suomelle yli 1 miljardi euroa vientituloja joka kuukausi. Ajatelkaa, joka ikinen kuukausi, yli 1 miljardi euroa. Se on 20% Suomen kaikesta viennin arvosta ja se on kaikki, saa sanoa, kotimaista vientiä. Metsä on siis antanut suomalaisille turvaa ja ruokaa ja elinkeinomahdollisuuksia. Yksi noista elinkeinoista on ollut puutavaran uitto ja toinen puurakentaminen. Näitä molempia juhlistamme tänään tässä hienossa tilaisuudessa. Suomen metsätaloudella on takanaan hieno historia, niin kuin jo edellisissä puheenvuorossa kuultiin. Mutta toisin voisi kuvitella, kun seuraa tänä päivänä käytävää metsäkeskustelua. Metsien hiilinielun väitetään romahtaneen. Kuitenkin suomalaisen metsänhoidon tuloksena Suomen metsien puumäärä on lisääntynyt yli 1 miljardilla kuutiometrillä viimeisen 80 vuoden aikana. Se tarkoittaa, että metsiin on sidottu jo siellä ennestään olleen hiilivaraston lisäksi yli 1 miljardi tonnia hiilidioksidia. Ja tänäkin vuonna Suomen metsät sitoo enemmän hiiltä kuin niistä vapautuu. Mikä muu toimiala pystyy tähän? Samaan aikaan, kun Suomen metsien puuvarat on kasvaneet, on metsiä hakattu. Ja siitä metsistä hakatuista tukeista saadusta sahatavarasta 70% on käytetty rakentamiseen Suomessa ja eri puolilla maailmaa. Ja erittäin suuri osa siitäkin sahatavaraan sitoutuneesta hiilestä on edelleen varastoituna puurakennuksiin ja rakenteisiin. Ja näin pitääkin olla ja näin pitää toimia myös jatkossa. Tämä uittomieskämppä on yksi erittäin hieno esimerkki tällaisesta pitkäaikaisesta hiilivarastosta. Kun tästä rakennuksesta pidetään huolta, niin 100 vuotta ei ole tälle rakennukselle aika eikä mikään. Tietenkin sitä huolta pitää. Ja se vastuu tämän rakennuksen hoitamisesta siirtyy tietysti vuosien kuluessa aina nuoremmille sukupolville. Hyvät kuulijat, Suomi elää metsästä. Se on vanha 1980-luvulla lanseerattu iskulause, joka elää ja voi hyvin tänäkin päivänä. Metsät on osuva vastaus moniin maailmaa polttaviin haasteisiin. Öljyn, hiilen ja maakaasun käyttöön perustuva maailmanjärjestys tikittää viimeistä suoraan. Kasvihuonekaasujen voimakas lisääntyminen ilmakehässä ja valtameriin kertyvät valtavat muovilautat, muu tekokuitupohjainen jäte aiheuttaa maailmanlaajuisia ympäristöongelmia. Ympäristöongelmat ja väestönkasvu tarkoittavat sitä, että tulevina vuosikymmeninä uusiutuvien luonnonvarojen asema nousee väistämättä keskeiseen rooliin.
Maailman talousjärjestelmä tulee siirtymään fossiilitaloudesta bio- ja kiertotalouteen. Tulevaisuudessa kaikki se, mikä nyt tehdään öljystä, voidaan valmistaa biomassasta, esimerkiksi puusta. Tässä on jo valtavan hienoa kehitystyötä Suomessa menossa. Myös rakentamisessa betoni ja teräs voidaan hyvin monissa rakennusosissa korvata puulla jo nyt, tai koko rakennus käytännössä niin kuin tämä. Tästä syystä hyvä metsänhoito nousee suureen arvoon myös tulevaisuudessa. Suomessa onkin viimeisen 10 vuoden aikana puhuttu paljon biotaloudesta. Meillä se biotalous nojaa vahvasti metsään. Me voimme yksittäisinäkin kansalaisina omilla päätöksillämme olla vahvistamassa tätä biotalouteen siirtymistä esimerkiksi rakentamalla puusta. Sen lisäksi Suomi kansakuntana voi omilla päätöksillään saada tästä biotaloudesta kansantalouden veturin, jos niin haluamme. Ja itse asiassa sitähän me tarvitsemme. Rakentaminen ja rakennukset tuottaa noin 1/3 Suomen ilmastopäästöistä. Betonin, teräksen, lasin valmistus kuluttaa voimakkaasti energiaa niiden valmistusprosesseissa. Kun rakennetaan, pitäisi sen jatkossa perustua yhä vahvemmin puuhun, niin Suomessa kuin muuallakin. Palataan vielä hetkeksi tähän metsäkeskusteluun. Olen ihan vakuuttunut siitä, että ette ole voineet siltä välttyä. Nykyisin, kun tiedotusvälineet, esimerkiksi televisio tai tämä niin sanottu sosiaalinen media, kertoo ilmastoasioista, niin sen jutun kuvituksena on lähes poikkeuksetta kuvaa avohakkuualueesta. Samoin, kun media tekee luontojuttuja, niin niitä kuvitetaan avohakkuukuvilla ja tietysti kaikki uutiset metsätaloudesta ja hakkuista, lisääntyneistä hakkuumääristä ilman muuta, niin se valokuva on aina avohakkuu näkymä. Joten ei ole ihme, jos tavalliselle kansalaisille ja erityisesti pääkaupunkiseudulla asuvalle on muodostunut mielikuva, että avohakkuut ovat lisääntyneet Suomessa. Mutta onko tuo mielikuva oikea? Metsäntutkimuslaitos, joka nykyinen Luonnonvarakeskus, on jo yli 100 vuoden ajan tehnyt tieteellisin mittausmenetelmin valtakunnan metsien inventointeja. Jos tutkimme valtakunnan metsien inventointien tuloksia vuosilta 1996-2020, siinä ajassa on 5 kertaa käyty Suomen metsät läpi ja inventoitu, niin mitäs voimme havaita? Näemme, että viimeiseen yli 20 vuoteen avohakkuumäärät Suomessa eivät ole lisääntyneet, ei yhtään. Aukkojen määrä metsissä on pysynyt koko ajan samana. Myös pienten taimikkojen määrä on pysynyt samana. Vähän isommat taimikkojen määrä on jopa vähentynyt. Täytyy kysyä, että missä ovat ne lisääntyneet avohakkuut, jollainen mielikuva meille on synnytetty. Ei niitä ole. Valtakunnan metsien inventoinnin tulokset kertovat muutakin. Myös nuorten kasvatusmetsien määrä on reilun viimeisen 20 vuoden aikana vähentynyt. Ne ovat muuttuneet enenevässä määrin varttuneiksi kasvatusmetsiksi, joiden määrä on sitten vastaavasti lisääntynyt tässä 20 vuoden kuluessa. Tässä on suurin syy siihen, miksi Suomen metsien kasvu on hidastunut, kuten julkisuudessa on myös kerrottu. Nopeimmin puumäärää kasvattavat nuoret kasvatusmetsät ovat siis vähentyneet ja siirtyneet varttuneiksi kasvatusmetsiksi, jotka kasvavat jo hitaammin, kun ovat vanhempia. Median luomiin mielikuviin perustuen on esitetty myöskin avohakkuukieltoa Suomeen. Tällainen avohakkuukielto tai muu hakkuuden rajoittaminen johtaisi kuitenkin pitkällä tähtäimellä siihen, että Suomen metsien kasvu hidastuisi edelleen, koska metsät vanhenisivat lisää. Onko meillä tällaiseen varaa? Se on hyvä kysymys. Ja sitä varmasti tuolla Säätytalolla ja muualla hallitusneuvotteluissa tullaan pohtimaan kovasti nytkin, kun uutta hallituksen ohjelmaa laaditaan. Jotenkin näin maalaisjärjellä ajatellen tuntuisi, että olisiko kuitenkin parempi korjata se metsien tukkipuusato talteen ajallaan ja käyttää niistä tukeista saatavaa sahatavaraa puurakentamiseen ja vielä lisätä ennestään sitä puurakentamista
niin täällä Suomessa kuin Euroopassa ja muualla maailmalla. Siinä samalla luotaisiin työtä Suomeen ja varastoitaisiin hiiltä metsän sijasta erilaisiin isompiin ja pienempiin puurakennuksiin, mistä tämä puittomieskämppä on yksi hyvä esimerkki. Puun käytön lisäämisen ja metsänhoidon yhteydessä pitää tietenkin pystyä huolehtimaan myös metsäluonnon monimuotoisuudesta. Se on ihan selvä. Tässä asiassa on menty jatkuvasti eteenpäin. Jo vuosikymmeniä on tehty hyvää kehittämistyötä ja asiat menevät koko ajan oikeaan suuntaan. Suurin ajuri sille, että monimuotoisuus tullaan huomioimaan, ovat markkinat. Kuluttajat maailmalla vaativat kestävyyttä ja toimivat käytännössä perälautana sille, että myös luontoasioista pidetään metsätaloudessa huolta. Talousmetsien arvokkaat ja usein pienialaiset monimuotoisuuskohteet saadaan kyllä helposti maanomistajien myötävaikutuksella palvelemaan tätä monimuotoisuustavoitetta kustannustehokkaasti. Ja tähänkin on hyviä rahoitusmahdollisuuksia olemassa vapaaehtoiseen suojeluun. Hyvät kuulijat, puurakentaminen on osa Suomen kulttuuriperintöä ja se edustaa myös modernia arkkitehtuuria ja ympäristöystävällistä rakentamista. Haluan kannustaa meitä kaikkia vaalimaan tätä perinnettä ja löytämään myös uusia tapoja hyödyntää puuta rakentamisessa. Samalla voimme säilyttää yhteyden luontoomme ja edistää kestävää kehitystä. Puurakentamisen lisäksi myös uittomiesperinne on osa Suomen kulttuuriperintöä. Se on myös osoitus suomalaisesta kekseliäisyydestä ja osaamisesta. Uittomiehet kehittivät monia innovatiivisia ratkaisuja puutavaran kuljettamiseen vesistöjen läpi. He myös kouluttivat seuraavia sukupolvia uittotyöhön ja siirsivät taitonsa eteenpäin aina näihin päiviin saakka. Tällaista samanlaista kekseliäisyyttä ja koulutusta, käytännön koulutusta, tarvitsemme lisää tänäkin päivänä, kun haluamme nostaa suomalaisen puurakentamisen uudelle tasolle. Toivotan Evijärvi seuralle ja sen uittomiesperinteen vaalijoille jatkuvaa menestystä. Kiitoksia. Sätkät, sätkät, parrun pätkät, sinisellä saimalla seilattiin. Pojat, jätkät, pitkät pätkät, kaunista Veeraa me katseltiin. Jaa, ei tainnut olla ukulelejä uitoilla, mutta uskon, että viuluja, haitareita varmastikin oli. Kuunnellaanpas, minkälaisia säveliä valssipojat, tai sopisiko tähän teemaan paremmin valssijätkät, loihtivat haitareillaan. Elias Kujala ja Jere Lehto, olkaa hyvä. Thank you.
Kaunis Veera oli varmasti tunnetuin kuvaus uittoperinnekerronnassa, kun mietitään naisten roolia tukkilaistarinoissa. Vaikka työhön tarvittiin ihan kaikkien panosta, ei naiset suuremmin puiden kanssa työskennelleet. Mutta kyllä joka taukopaikalle ja uittokämpälle kahvimaija kelepas. Sen lisäksi, että naiset hoitivat kotitanhualla asiat metsätöiden ja uittojen aikana, olivat he jo usein kämpillä ja taukopaikoilla etukäteistöissä. Naiset valmistelivat punkat, saunat ja mahdollisimman ravitsevat ruuat ja maittavat kahvit. Kyllähän jätkillä oli savotoilla ja uittoreiteillä mukana eväät omasta takaa, mutta kyllä vaan kaunisveerojen ja kahvimajojen apu oli jaksamisen kannalta erittäin tärkeää. Mutta yksi kirjoittamaton sääntö oli, veeroihin ja majoihin ei koskettu. Tässä kohtaa päivää saamme kuulla vahvan yhteistyökumppanimme Evijärven kunnan tervehdyksen kunnanjohtaja Mikko Huhtalan lausumana. Lisäksi pitäjäseurojen kattojärjestön Suomen kotiseutuliiton tervehdyksen juhlaamme tuo Tuija Ahola. Sen jälkeen sana on vapaa muillekin halukkaille, joten Aholan jälkeen voitte halutessani muutkin puhua ääneen. Sen verran kuitenkin varastan tästä heidän alusta, että tuonne seinälle on ripustettu taulu, jonka on lahjoittanut Reijo Kivijärvi, joka on myös maalannut sen, ja teoksen nimi on Antaa pölökyn juosta. Lisäksi Kyröjoen koskihäjyt Anssi ja Margit Orrenmaa on lähettänyt tervehdykset ja onnen toivotukset ansaitun tunnustuksen johdosta. Mutta Mikko Huhtala, olkaa hyvä. Arvoisa juhlaväki, kiitos hienosta tilaisuudesta ja kiitos kaikille mahtaville esiintyjille tähän asti. Kunnan puolesta mitä parhaimmat onnittelut Evijärvi-seuralle tämän rakennustaitosäätiön uittomieskämpälle myöntämän rakentajalaatan johdosta. Tämä on varmaan valtavirrasta poikkeava kohde näiden aikaisempien laatan saajien verrattuna ihan perustuksista tuohon pärekattoon. Mä uskon, että vastaavia ei ole. Tässä ei ole järjestetty mitään arkkitehtikilpailua tai vastaavaa, mutta on hyödynnetty sen sijaan perimätietoa, tehty paljon arvokasta tutkimustyötä ja lopulta, jos mä oon oikein ymmärtänyt, niin ne ihan ensimmäiset suunnitelmat on sitten raapustettu siihen kuuluisaan klubiaskin kanteen. Heikki on joskus kertonut. Sitten täitä toteutus ja rakentaminen on isolta osin ollut talkootyötä. Mä oon suunnattoman iloinen siitä, että meillä kunnassa on tämmöisiä Evijärvi-seuran kaltaisia toimijoita, jotka osaa, pystyy ja joilla on mahdollista hyödyntää tätä Aisaparin tai ELY-keskuksen ja osittain myös sitten kunnan mahdollistavan politiikan kautta tarjoamaa rahoitusta ja tämmöisiä kohteita pystytään tekemään. Mutta se työ tehdään kuitenkin sitten sillä porukalla, eli tässä tapauksessa Evijärvi-seura ja kaikkien vapaaehtoisten voimin. Se on kovaa työtä, arvokasta työtä. Mut kunnan puolesta mä haluan kiittää hyvästä ja läheisestä yhteistyötä, mitä me Evijärvi-seuran kanssa saadaan tehdä. Tämä uittomieskämppä on, ja koko tämä uittomiesperinnealue on mitä parhain osoitus tämmöisestä Evijärvellä voimissaan olevasta yhteisöllisyydestä ja talkoohengestä. Mä oon ylpeä siitä, että meillä Evijärvellä on tämmöinen voimavara olemassa. Vielä kerran paljon onnea saamastanne huomion osoituksesta. Hyvät Evijärvi-seuran toimijat ja jäsenet, hyvät juhlavieraat. Luonto, rakennukset, paikat, maisema, esineet, tapahtumat, ihmiset sekä niihin liittyvät muistot, kokemukset ja elämykset ovat elementtejä, joiden kautta hahmotamme omaa kotiseutuamme. Ja näiden samojen elementtien parissa kotiseutuyhdistykset työskentelevät, kuten Evijärvi-seura. Kotiseututyö on hyvin moninaista.
museoalueelle tai kuten tässä tapauksessa tänne uittomiesperinnealueelle kootaan rakennusperintöä ja esineitä. Kotiseutuarkistoon tallennetaan arkistoaineistoa, muisteluja, valokuvia ja haastatteluja. Paikkakunnalla järjestetään erilaisia kotiseututapahtumia, joissa tuodaan esille paikkakunnan tai paikan historiaa, menneisyyttä ja siihen liittyviä tarinoita, omaa kulttuuriperintöä, ruokakulttuuria, kansallispukuja ja niin edelleen. Tallennettua kulttuuriperinnettä, tarinoita ja tutkimuksia julkaistaan kirjoina, lehtinä tai erilaisina muina tallenteina. Rakennetaan muistomerkkejä, ympäristöpolkuja, kulttuurireittejä, tuotetaan opastuksia ja niin edelleen. Kerätään, tallennetaan, säilytetään, vaalitaan, tuotetaan uusiksi tuotteiksi ja tapahtumiksi. Välitetään tietoa menneestä uusille sukupolville. Sitä se kotiseututyö on. Tietoa ja vahvaa asiantuntemusta omaan kotiseutuun. Mutta tieto ei vielä riitä. Ei. Kotiseututyöhön liittyy ehdottomasti vahvaa, eteläpohjalaisittain ilmaistuna väkevää tunnetta, kotiseuturakkautta. Kotiseuturakkaus näkyy ja välittyy täällä uittoperinnealueella, uittomieskämpällä. Kotiseuturakkaus näkyy Evijärvi-seuran toiminnassa. Evijärvi on myös minulle yksi rakkaista kotiseuduista. Asuin ja työskentelin täällä ihan muutamaa kuukautta, vaille 20 vuotta. Ja muistan, kun 1980-luvun ja 90-luvun taitteessa Evijärvi-seuran toimintaa alettiin hetkellisen hiljaisen kauden jälkeen uudelleen herättää henkiin. Täällä on monta sellaista henkilöä paikalla, Kauno, Ilmari, Heikki, Esko, ainakin nyt näin äkkiä, kun katselen ympärille, niin löydän näitä tuttuja henkilöitä. Ja samoihin aikoihin valmisteltiin Järviseudun yhteisiä valtakunnallisia kotiseutupäiviä, joita vietettiin sitten vuonna 1992 teemalla Juuret Suomessa tulevaisuus kotiseudulla. Silloin pohdittiin, mikä on Evijärven ominta kulttuuriperintöä, jota halutaan vaalia ja säilyttää tuleville sukupolville. Ja omintakeiseksi aiheeksi nousi Etelä-Pohjanmaan Ähtävänjoen uittomiesten uittotyö ja uittomiehet uittoperinne. Omilla kotiseutupäivillä julkistettiin Evijärvi-seuran suurhanke, silloinen suurhanke, uittomiespatsas, joka edelleen uittaa puita siellä kunnantalon edustalla ja kunnioittaa entisten uittomiesten vaativaa ja raskasta työtä. Ja siinä se on reliefinä myös täällä meitä tervehtimässä. Tänään juhlimme vuonna 2017 itsenäisen Suomen 100-vuotisjuhlavuonna valmistunutta Evijärvi-seuran toista suurhanketta, tätä uittoperinnealuetta ja uittomieskämppää. Uittoperinteen vaaliminen on tuottanut hienoa tulosta. Tulos on syntynyt uupumattomalla työllä, lukuisten talkootuntien uurastusten kautta, oman kotiseudun, Evijärven hyväksi. Rakkaudesta uittoperinteeseen ja rakkaudesta kotiseutuun. Kotiseutu herättää kotoisuuden tunteen. Kotiseutu on jotain tuttua ja turvallista, kotoisaa, seutu, jonka kokee kodikseen. Kotiseutu on perintö, jota haluaa vaalia ja kehittää. Täällä uittoperinnealueella aistii väkevästi kotoisuuden tunteen. Hyvät juhlavieraat, Suomen Kotiseutuliitossa on noin 850 yhteisöä jäsenenä, ja näissä jäsenyhteisöissä toimii ainakin 150 000 kansalaista.
ja yksi näistä jäsenyhteisöistä on Evijärvi-seura. Suomen kotiseutuliitto onkin yksi Suomen suurimmista kansalaisjärjestöistä. Minulla on ilo onnitella Suomen kotiseutuliiton puolesta Evijärvi-seuraa sen saamasta huomionosoituksesta Etelä-Pohjanmaan rakennustaitosäätiön rakentajalaatasta. Aikoinaan Sakari Topelius totesi, nykyisyydellä on juurensa menneisyydessä ja kukkansa tulevaisuudessa. Nämä sanat olkoot onnittelu kukkaseni Evijärvi-seuralle. Onnea tähänastisesta työstänne uittoperinteen vaalimisessa ja menestystä tässä työssä myös tuleville vuosille. Rakkaudesta kotiseutuun, rakkaudesta Evijärveen. Onnea. Tukkilaisperinne, uittoperinne, mielettömän tärkeä osa suomalaista jälleenrakentamista ja teollisuutta. Teollisuuden ala, joka on kokenut koneellistumisen myötä suunnattomia kehityksen harppauksia. Perinnetieto ja taito, joka on kuitenkin ollut vaarassa hukkua teollisen vallankumouksen alle. Kadoten nuorilta nykysukupolvilta. Onneksi meillä täällä Evijärvellä on kotiseutuhistorian ja perinteiden vaalioita. Yksi huomattavan uran tällä saralla tehnyt, oman pitäjämme kasvatti, on varsinainen kotiseutuaktiivi, Evijärvi-seuran kunniapuheenjohtaja Kauno Koivukangas. Hän on ollut jo vuosikymmeniä erittäin vahvasti mukana juurikin tämän uittomiesperinteen vaalimisessa ja tallentamisessa. Koivukangas tulee nyt lausumaan päätössanat riimien muodossa, jonka jälkeen saamme kaikki yhdessä laulaa Järviseudun marssin. Siellä oli ykkönen, kakkonen ja nelonen säkeistöistä. Ja yhteislaulun jälkeen päästään nauttimaan omien kahvimajojemme tarjoilemat kakkukahvit. Kiitoksia omasta puolestani kaikille tämän juhlan tekijöille ja kokijoille ja varsinkin Evijärvi-seuran mahtavalle perinnetyölle. Joo, hyvät ystävät, aika monessa tilaisuudessa on tullut Evijärvellä oltua mukana. Mutta yksi tämmöisiä lämminhenkisimpiä periaate yhdistyksiä on nyt saanut ne eväät, mitä se vuosien varrella on tehnyt ja aikaan saanut. Kiitoksia teille monille puhujille. Oli äärettömän hienoa kuulla varsinkin tuon metsän osuus, mikä se ei ainoastaan täällä Evijärvellä, vaan koko rakkaassa Suomen maassa on. Kyllä me siitä tulevaisuudessakin pidetään huoli ja varmasti tulemme sitä myöskin arvostamaan. Yksi ilta ajattelin, ja kun katson tuota ohjelmaa, minkä Evijärvi-seura on tuohon aikaiseksi saanut, niin ajattelin, että minä poikkean nyt noista päätössanoista. Ja siinä illalla, kun yksin istun, niin kokosin riiminpätkän. Ja jos jaksatte sitä kuunnella, niin luen sen teille. Uittomieskämpän merkitys. Pätkä pitkän elämäntien merkitystä palannut aikaan uuteen. Menneitä muistelle raivattu, rakennettu polku tieksi uuteen. Koronakin meille kertoi, mikä on metsän merkitys ihmiselle, eläimelle, kasvillisuudelle, kaikelle. Jokisaareen päästä piti, silta uusi rakennettava heti, kalliomursketta, rautaista rumpurengasta ja ahkeria käsiä. Muistojen silta kaivinkoneen kynsiin joutui. Saatiin ruoppausvedelle pikkujokeen uutta eloa.
Seuran sihteeri Rannisto kotiseuturetken Viroon suunnitteli. Siellä ideoita etsittiin, siellä idea uusi rakennettiin. Tällä tiellä tehty on työtä metsien elinvoimaisuuden eteen. Nytkin tulee tehdä työtä. Paljon tästä puita rahdattu on veteen. Puitteet uittokämpälle tehdä piti, mursketta ja taas sen mursketta. Pohja luotava kestäväksi, talkoo työtehtävä tutuksi. Sähköä tarvitsemme kyllä, asiantuntijamme kertoi. Neuvottelut pyörivät Ilmarin yllä. Huomata saimme, että päivä paistui. Tukkilaisrata ja laavun pöytä, ne ovat Reijon töitä. Johtokunta kiitoksensa ansaitsee, nyt tekijöitänsä palkitsee. On rakennettu, on touhuttu. Alue elää ja kehittyy. Eloa uutta luovat, naapurikunnatkin kisojansa tänne tuovat. Ympäristökin herännyt lie, luontopolku, Vilvistin tie, Joensuus, suiston ruoppaus, luontoarvoja nostaa jokainen satsaus. Teille kumppaneille, siunauksen sanomana, olkoon tervehdyksen. Tallennettu on aikaa arvokasta, kotiseutuhenkeen langenneille. Tässä muutamia ajatuksia, mitkä näiden vuosien varrella, mitä tässä on touhuttu ja tehty työtä, niin yritin tavalla tai toisella teille julki tuoda. Vielä haluan kiittää kaikkia ohjelman suorittajia, kaikkia teitä, jotka olette olleet tilaisuudessa mukana ja ennen kaikkea tuo laatta tuossa uittokämpän seinässä, jonka siihen ruuvilla laitat kiinni, kertoo myöskin siitä kotiseututyöstä, mitä Evijärvi-seura osaltaan on tehnyt ja haluaa tehdä. Kiitos paljon.